tervetuloa tänne Lahden Total Centerille. Täällä kilpaurheilu.fi haastattelussa vapaaottelija Jani Hääk, tervetuloa. Kiitos. No niin, mitkä sun miehellä fiilikset tälle keskiviikkoaamuna? Ei, ihan hyvät fiilikset. Vähän oli kiireinen aamu, kun onnistui aamupalan polttaa pohjaa ja palovaroitin lähti soimaan, mutta nyt on ihan sellainen kiva iloinen olo. No niin, hieno homma. Kerro vähän omasta taustastasi. Kuka olet, mistä tulet, oma ikä? Joo, mä oon Jani Hekka, 28-vuotias kamppailu-urheilija. Mä tuun Lahdesta. Lahdesta on asustellut täällä jo joitain vuosia koko elämäni tässä jossain lähikulmilla. Joo, olet nykyään siis vapaa-ottelija ja varmasti kamppailulajien parissa pyörinyt paljon, mutta minkälaisia muita harrastuksia sulla on ollut nuoruudessa lajitaustaan? No, mulla on perusurheilujen tausta. Mä oon pelaillut lätkää ja vähän yrittänyt hiihtää ja vähän yrittänyt juosta, mutta ei niistä oikein koskaan tullut mitään sen kummempaa. Okei. Kuinka sitten lopulta valikoidut juuri vapaa-ottelun pariin? Itse asiassa tulin just armeijan jälkeen rupesin harrastamaan ja mulla oli armeijassa kaveri, mikä harrasti vapaa-ottelua ja mä sitten jossain vaiheessa halusin käydä sen kanssa ekan kerran sitten kokeilemassa, että onko ne oikeesti niin kovia jätkiä, mitä huhut kertoo, ja kyllä se ainakin oli. Ja silloin mä päätin, että mäkin haluan oppia tollaan. Ja suoraan armeijan jälkeen menin sitten ekan kerran Lahteen treenaamaan, ja silloin ei vielä ollutkaan lähes muita seuroja kuin Souto Lahti. Ja sinne mukaan, ja sieltä sitten matka lähti. No niin, sellaisella lajitaustalla siis Jani Hääk. Olet 7 vuotta harrastanut ja kilpailut vapaa-ottelun parissa. Mitenkä, jos lähdetään sieltä ihan nollapisteestä, niin mitenkä urasi on kehittynyt näiden vuosien aikana? Mitä siinä on sattunut ja tapahtunut? No on, siinä on sattunut ja tapahtunut jo monenmoista. Että siinä on varmaan jokaisen tappion jälkeen on tehnyt mieli lopettaa ja jokaisen voiton jälkeen ollaan oltu valmiin menee suoraan UFC-häkkiin. Mutta siihen on tosi paljon kaikenlaista, mutta ei viitti lähteä ihan kaikkea avaamaan. Okei, onko mitään pientä, jotain hauskaa tilannetta, mikä jäisi erityisesti mieleen, minkä haluaisit nyt jakaa? No ei erityisesti. Ehkä sellainen vitsi enemmänkin mun lopettamisesta. Eli mä en ole koskaan voittanut SM-kultaa, niin jokaista SM-kisan jälkeen niin mä oon mennyt pukkariin itkeen ja sanonut, että lopetan. Ja mun valmentajan mielestä se on ollut aina hauskaa, kun 2 viikon päästä mä oon soittanut silleen, että aletaanko treenaa taas kunnolla. Joo. Jos lähdetään sitten tuohon vapaa-ottelijan niin kuin arkeen. Puhuit jo tuossa, että on kilpailuja. Kuinka tiiviisti kilpailuja on ja minkälaista vapaa-ottelijan arki on niin kuin Suomessa? No, vapaa-ottelijan arki, sitä varmaan aika monennäköistä. Mun arki on 2 kertaa päivässä treenaamista, 6 kertaa viikossa. Ja kilpailuja mä ottelen sen 3-4 kertaa vuodessa. Vapaa-ottelussa sen lisäksi mä sitten kilpailen lukkopainissa ja brasilialaisjujutsussa ja nyt olisi haaveena, että ottaisi muutaman tai nyrkkeilykilpailun. Ja ehkä jos pääsisi livahtaa johonkin nyrkkeilykilpailuun. Joo, kerroit tuossa juuri, että 6 kertaa viikossa ja 2 päivässä harjoittelet. Kuinka paljon harjoittelu eroaa esimerkiksi siitä, että olet valmistautumassa kilpailuihin tai otteluun? Niin kuinka paljon se eroaa siitä normiharjoittelusta? Totta kai se ero, että se on kausitettu. Kaikki niinku, fyysiset harjoitteet eroavat tosi paljon ja eräpituudet ja mitä tehdään. Kaikki oikeastaan muuttuu. Et peruskuntakaudella mä pyrin tekemään sellaisia asioita, missä mä oon kaikki huonoimmillaan. Ja sitten taas mitä lähemmäs mennään kisoja, niin sitä enemmän mä teen niitä asioita, missä mä oon vahva ja hyvä. Koska ajatusmaailmana on se, että omilla vahvuuksilla voittaa, mutta niin omiin heikkouksiinkin pitää kehittää. Kyllä. Olit tuossa tovi sitten EM-kisoissa Englannissa, niin kuinka ne meni omalta osalta? No, ei ne kyllä hyvin mennyt. Ensimmäinen matsi piti olla irlantilaista kaveria vastaan ja jostain syystä sitten irlantilaistukko ei koskaan ilmaantunut sinne häkkiin. Ja toisen päivänä tuli ruotsalainen vastaan ja me käytiin ihan hyvä matsi, mutta lopputulos oli ehkä ei niin hyvä, että hävisin pisteellä Ruotsin edustajalla. Joo, no minkälainen kokemus ylipäätään tämmöiset EM-kisat Englannissa oli? No oli hieno kokemus. Oli hieno kokemus, että tosi rankat kisat. Paino pitää olla joka päivä painoluokan mukainen. Eli se on niinku todella rankkaa ja se meininki siellä on aika erityinen, koska siellä on satoja urheilijoita.
Ja ne 100 urheilijaa kaikki on hänketty yhteen lämmittelytilaan. Ja sieltä menee kahteen häkkiin koko aika porukkaa ja sieltä tulee osa takaisin nenäposkeli ja osa onnensa kukkuloilla. Et se on aika vaikea kuvailla, miltä tuntuu olla siellä takahuoneessa. Joo, puhuit tuossa siitä, että kisoissa pitää olla koko ajan omassa painoluokassa ja sitten äsken sivuttiin vähän harjoittelua, niin mikä sinun oma painoluokka on? Mun painoluokka on 65,8 kiloa eli 145 paunaa. Joo. Kuinka paljon paino vaihtelee esimerkiksi silloin, kun pitää olla omassa painoluokassaan ja sitten harjoittelukaudella, jos ollaan vaikka sanotaan pari kuukauden päästä kisoihin? No sanotaan, no siinä on se 10 kiloa. Eli sinne 7-5 mä aina onnistun itteni syömään. Ja sieltä sitten liputellaan se 10 pois. Näinpä. Tällä hetkellä olit siis EM-kisoissa ja nyt sinulla on katseet ammattilaiskehiin. Minkälaisella aikataululla, minkälaisella suunnitelmalla tämä projekti etenee? No, tarkoitus olisi heti kun vaan saa ottelutarjouksen, niin tuonne maalis-huhti-toukokuulle ottaa eka pro-matsi. Sitä ennen pitkä peruskuntakausi ja sitten kilpailuun valmistava kausi siihen ja sitten lähdetään taistoon jo. Eli ideana just, että keväällä otetaan nyt ensimmäinen matsi ja sen jälkeen otetaan pari matsia puoleen vuoteen. Joo. Kuinka tämä tapahtuu? Onko se vaan niistä matseista kiinni vai pitääkö niissä erityisesti jotenkin pärjätä vai kuinka tämä sitten tämä ammattilaistatusta saada? Ammattilaistatus, olikohan se nykyään niin, että pitää olla 5 voitettua amatööriottelua ennen kuin saa nousta ja sitten se on jokaisen oma asia sen jälkeen, että koska nousee ammattilaiskehiin. Matsien saaminen nykyään Suomessa on muutamakin promootio. Eli jos on oikeanlaisessa painoluokassa, mihin sopii paljon porukkaa, niin matsien saaminen on suht koht helppoa. Totta kai sitten se riippuu omasta pärjäämisestä. Eli kaikki niin sanotusti haluaa saada itselleen hyvän rekordin ja haluaa saada hyviä voittoja. Jos on sellainen kaveri, mikä on vaikka hävinnyt 4 kertaa eikä voittanut kertaakaan, niin siinä ei niin sanotusti ole kellekään mitään voitettavaa. Eli kukaan ei halua otella sellaista kaveria vastaan. Mutta sitten jos sulla taas se rekordi paranee, eli vaikka sulla on 4 voitettua matsia, niin sun on helppo saada niitä otteluita lisää, koska sus on voitettavaa ja kaveri saa hyvän voiton susta, jos se ottelee sua vastaan. Tai vaihtoehtoisesti se saa häviön, mutta sekään ei ole millekään täysin huonolle. Eli vapauttelu on vähän eri lailla kuin nyrkkeilyssä, että tässä ei oteta niitä pelkkiä kannuja vastaan silleen, että saadaan se oma rekordi näyttämään tosi hyvältä, vaan paljon merkitsee myös se, että ketä vastaan on otellut. Häviökään ei ole niin paha, jos se on jollekin tosi hyvältä. Eli näin, olet suuntamassa siis ensi kevään aikataulun mukaisesti niin ammattilaiskehiin. Ja no sitten jos lähdetään miettimään vähän sinun uraa vapaaottelijana, niin mikä on sinun suurin unelmasi? No totta kai se on kaikilla on, UFC on se unelma ja se, että voi itsensä elättää vapaaottelu jollain keinolla. Mutta mä oon muutaman kertaan jo sanonut, että mä en uskalla vielä unelmoida niin pitkälle, että mä meen aina ottelu kerrallaan ja mun seuraava unelma on aina seuraava ottelun voittaminen. No niin, miten Jani Häk viettää vapaa-aikaansa? Möllöttelee pääosin kotona ja tekee safkaa ja testailee kaikki erilaisia superfoodeja ja hengailee tuon melkein saman treeniporukan kanssa, minkä kanssa käydään sitten lyömässä tuossa treeneissä toisiamme ottaa. Ei oikeastaan mitään muuta kuin matkaa. Joo. No entäs Jani Häk 15 vuoden päästä? Missä näet itsesi näin nopeasti, jos pitää vastata? No 15 vuoden päästä mä oon jo niin vanha yhnyt, että mä näen itteni valmentamassa. No niin. Eli Jani näkee itsensä 15 vuoden päästä valmentamassa. Varmasti yhteistyökumppanit, perhe, tuki, kaikki tämmöiset on tärkeitä urheilussa ja urheilijalle. Niin... Joo, tosi paljon kiitoksia kaikille mun isoille ja pienille tukijoille. Ilman teitä mä en olisi pystynyt edes lähteä tuonne Birminghamiin ja kaikki teidän apu, mitä teiltä tulee, niin auttaa mua urheilussa tosi paljon. Olen erittäin kiitollinen. Ja kiitos mun kaikille Facebook-sivun tykkäjille, koska ilman teitä kukaan sponsori ei ikinä kiinnostus musta. No niin Jani, meillä on nyt tässä vähän tämmönen spesiaalimpi keissi. Elikkä tarkoituksena olisi kilpaurheilu.fi-toimittaja Jere Juntunen saapuukin sieltä tähän kameraan meidän kanssa. Niin Jere aiko haastaa sut tuossa takana olevassa kehässä ja vapaa-ottelussa, miltä se kuulostaa? Ei mitään hyvältä kuulostaa, mennään ihmeessä. Oletteko te valmiita?
En. No, mekähän jätkät ottaa alkulämmittelyyn, niin sillä väliin kun pojat ottaa tuolla alkulämmittelyyn, niin mä jään painiin tän nahkafritselin kanssa. No niin, tervetuloa tänne kehään oikealla puolella, niin vapaattelija Jani Hääk ja vasemmalla puolella niin kilpailu.fi-toimittaja Jere Juntunen. Me ollaan valmiit otteluun. Ottelun kehätuomarina Patrik Pietilä löytyy sieltä kulmauksesta. Mutta ei muuta kuin pojat, antakaa palaa. Ja mä otan sitten varulta vielä tänne Jeren kulmauksen tänne. Yeah.